Morjens. Oletko sinä nähnyt semmosia kummallisia joukkoja urheilukisojen katsomoissa? Mitä joukkoja oli tuolla Rion olympialaisissa kuulemma ollut, mutta niitä löytyy kyllä ihan Suomestakin. Esimerkiksi jääkiekkopeleistä ja muista urheilutapahtumista. Ja mikä ikävintä, niin näitä kummallisia joukkoja löytyy myös lasten ja nuorten urheilutapahtumista, urheilukisoista. Mä oon itse huomannut niitä salibändypelien katsomoissa ja olen kyllä kuullut muitakin, että tämmöisiä ikäviä joukkoja on siellä näkynyt. Ja mitä nämä joukot sitten on, niin ne on semmosia lannistusjoukkoja, jotka varmaan omasta mielestään on kannustusjoukkoja, mutta ei ne kyllä ole mitään kannustusjoukkoja, vaan lannistusjoukkoja. Esimerkiksi siellä Rion olympialaisissa oli huuattu urheilijoille niin suorituksen aikana kuin sitten palkintokorokkeellakin, vaikka oman maan urheilija oli sitten voittanut kyseisen kilpailun. Silti oli puuattu kakkoseksi tulleelle. Mut sitten mun mielestä vielä kummallisempaa on se, että tämmöisiä lannistusjoukkoja on tosiaan lasten ja nuorten peleissä. Siellä huudetaan törkeyksiä tuomarille ja valmentajille ja pelaajille, jopa oman joukkueen pelaajille, mitä tämä ei niinku mitenkään pysty käsittämään. Vastustajienkin mollaaminen on törkeetä, mutta että omankin joukkueen pelaajaa mollataan, niin ei siinä ole kyllä mun mielestä mitään kannustavista. Että mikä se laittaa ihmisen lähtemään lasten, nuorten peliin lannistamaan? Eihän siinä ole mitään järkeä. Niin kuin minä ainakaan ymmärrän, että kun kannustuksesta siinä kuitenkin pitäisi olla kyse. Hyvän mielen antamista pelaajille. Ja sitten se, että näkee se riemu ja ilo, mikä niillä nuorilla on siellä, kun ne pelaavat ja saavat onnistumisia. Ja myöskin ne suuret tunteet, mitä on sitten tappio- ja epäonnistumisten hetkellä, niin ne on kaikki kyllä niin kuin omalla tavalla tosi hienoa katsottavaa. Mutta että eiköhän me nyt kuitenkin sovita tässä yhteisesti, että tästä eteenpäin ei mennä ketään lannistaan eikä mollaamaan, eikä muutenkaan käyttäytyy törkeästi ketään kohtaan. Antaa tuomareiden tehdä oman tehtävänsä, valmentajien omansa ja antaa pelaajien tehdä oman tehtävänsä ja kannustetaan niitä yrittämään parhaansa ja nauttimaan siitä hommasta. Eiks jee? Että tämmösiä tällä kertaa. Minäpä jatkan tässä ajamista ja nautin näistä erittäin kaunista alkusyksyn suomalaisista maisemista. Tää on kyllä aika kiva, että tämmösiä tästä ihan kotikonnultakin löytyy. Se on moikka!